Miksi? No. Tosta. Kato tosta. On taas tiukkana. Kovasti. Noin, hyvä. Ja sitten otetaan nämä käsiin. Oota vähän. Ota vielä, mä katson, että se on sopiva. Ihan tosta. Niin. Kovasti. Tänne. Eikä mummo sormenpaikka. Nää viitti. Vesi puhuu ihan hassu. Menneekö? Noin, hyvä. On varovainen saksien kanssa. Sitten kuulemma vielä tosta on. No sitten täällä on kato kovasti. Niin. Siitä, hyvä. Ja alempaa. Siitä. Nyt on tiukka. No se lähti.